minuutti mennyt. Tämä on sinne kaasi. Kuusi minuuttia mennyt.
Millä väestä räjähtänyt kehin? Tuossa joo, aika irti siltä, kun tuossa kaadannut pois. Tiedä vähän sulle. Hyvä, vähän hidastamista. Seitsemän mennä. Thank you.
kannet vaan tulee, siis vaan töitä. Thank you.
Nuri, nuri, kuulun! Harkkana, Ville! Hyvä, tiedä, kiedä! Tämä on tiedä, harkkana! Et voi! Vauhti! Tuomas loppuun asti. Rinnatta loppuun. Hyvä, Ville! Hyvä, Jaa, tulee.